Tässäpä tulisi nyt uutta videota. Edellisestä onkin kulunut jokunen viikko, kun tuossa oli tuo Jojo June kesäkuu ja sitten on ollut vähän tällaista ikään kuin kesänviettoa, niin noista johtuen tässä on nyt tosiaan jokunen viikko vierähtänyt. Mutta nyt sitten ennen tämän videon varsinaista pääaihetta muutama sana ensin G.I. Joesta ja tulevasta TFConista. Eli tosiaan G.I. Joe kesäkuu saatiin tuossa hiljattain taputeltua ja kesäkuussahan nähtiin nyt sitten monenlaiset paljastukset, joista ehkä parhaiten mulle itselle jäi mieleen nyt se hupullinen variantti Cobra Commander figuurista ja sen lisäksi sitten tämä tällainen Synapse-niminen hahmo, joka on tosiaan nyt sitten jälleen kerran tällainen täysin uusi juttu G.I. Joe-maailmaa. Ja sitten se kolmantena ehkä mitä jäi mieleen, se paljon odotettu, eli Iceberg. Icebergista nähtiin tosiaan fyysinen mallikappale ja se oli mukava nähdä ja nyt sitten tiedostaa, että nyt se on sitten se Iceberg tulossa. Monenlaista muutakin paljastusta kesäkuun aikana nähtiin Hasbron G.I. Joe Classified-sarjaan liittyen ja nyt sitten niiden osalta niin homma raksuttaa eteenpäin ja niitä nyt sitten tasaiseen tahtiin noita figuureita tulee sitten saataville ja julkaistaan. No sitten muutama sana Torontossa järjestettävästä TFCon tapahtumassa, joka starttaa nyt sitten huomenna 10. päivä. Nyt viikonlopun aikana tullaan näkemään taas uusia kolmannen osapuolen Transformers tai muuntautuvien figuureiden paljastuksia ja siihen liittyen mä pyrin nyt sitten tekemään sanoisinko, että viimeistään viikonlopun jälkeen tekemään tällaisen tiivistelmävideon siitä, että mitä tuolla tapahtumassa nyt sitten nähdään tai nähtiin. Ja nimenomaan sellaisista aiheista ja figuureista, jotka mua nyt sitten kiinnostaa. Eli pähkinänkuoressa voisi sanoa, että ne on ne Masterpiece-kokoiset figuuripaljastukset ja niihin liittyvä niin tulee olemaan sitten sen videon aihe. Joten seuraa mun YouTube, Instagram ja Facebook-kanavia, niin noille alustoille tulee sitten jo varmaan viikonlopun aikana matskua ja sitten tosiaan viikonlopun jälkeen. Mutta ei nyt tässä videossa enempää G.I. Joesta ja TFConista, vaan nyt tämän videon tähän varsinaiseen aiheeseen, eli Transformereihin ja tarkemmin sanottuna MPG-25 Blaster figuuriin, josta tuli nyt tosiaan uudet kuvat vihdoin ja viimein. Aikaisin eilisaamuna, keskiviikkoaamuna ja Steel Jawsta tuli myös nämä uudet kuvat. Yksi ennen juttu tuohon Blasterin nimeen liittyen. Takara tai japanilaiset kutsuvat tätä Blasteria nimellä Broadcast. Ja siis tämän laatikossa tulee lukemaan hyvin todennäköisesti Broadcast, vaikka lännessä tämä siis tunnetaan paremmin nimellä Blaster. Samaan aikaan tämä Blaster-figuuri tuli nyt sitten ennakkotilattavaksi. Tässä näitä värillisen proton kuvia kun rullaa menemään, niin kyllä tämä nyt hyvältä näyttää. Pakko se on sanoa, ei sitä pääse mihinkään. Ensimmäisenä mulla kiinnittyy katse tämän figuurin noihin mittasuhteisiin. Ja täytyy sanoa, että Takara onnistui kyllä saamaan tälle figuurille tosi hyvät nuo mittasuhteet. Tää on tosi tällainen piirrossarjamaisen näköinen Blaster. Ja kaikin puolin hyvän näköinen sekä eestä että takaa. Mä yllätyinkin kuinka hyvältä tää näyttää takaa. Se on tosi sleekin näköinen tommonen sileä pintainen myös selkäpuolelta. No sitten yksi hauska juttu tässä Blasterissa ja sellainen hyvä vaihtoehto siinä mielessä, että jos tämän Blasterin haluaa asetella omalle hyllylle vähän perinteisestä poiketen, niin Takara on suunnitellut tämän rakenteen sillä tavalla, että tämä saa näyttämään sellaiselta samannäköiseltä puoliksi muuntautuneelta Blasterilta, miltä se näytti siinä kakkoskauden Transformers-piirrossarjassa. Eli se on tuollainen kävelevä boombox. Tää oli tällainen hauska
hauska vaihtoehto tässä figuurissa. Ja luulenpa, että moni on ihan tyytyväinen, että sen saa jätettyä tavallaan tollasen moodiin. Niin ihan siisti. No sitten noista tämän mukana tulevista lisätarvikkeista, niin otti silmää, että tälle tulee mukana myös toinen pää, mikä on hieno juttu. Ja tuossa toisessa kasvoissa on nyt sitten tietenkin erinäköinen ilme. Ja muistaakseni siinä mun aiemmassa videossa taisin mainitakin, että olisi tosi kiva, jos tälle tulisi joku muukin ilme kuin tuo vakio, voi nyt sanoa, että vakioilme tai mukana tuleva, tuo vähän vihaisemmalta näyttävä ilme. Ja nyt sitten hyvä juttu, että Takara on ottanut asiakseen liittää tämän mukaan myös tuon toisen ilmeen, niin kyllä se tuo semmoista niin kuin lisää tämmöiseen figuuriin. No sitten nähdään tässä tuo Blasterin mankka-moodi, ja tästä täytyy sen verran sanoa, että tuo mankan takaseinä ei nyt ole ihan se silein mahdollinen, mutta tässä kohtaa täytyy muistaa, että ei sellainen oikeakaan, siis oikean elämään, sellainen 80-luvun mankan takaseinä, niin ei sellaisessakaan ollut ihan sileä takaseinä, vaan kyllä monissa mankoissa on kaikenlaisia koloja ja tällaisia niin kuin epätasaisia kohtia, niin siinä mielessä tuo takaseinä nyt tässä figuurissa niin ei ole mun silmään mitenkään sellainen niin kuin liian häiritsevä. Se on ihan ok. Kyllä tämä kokonaisuutena näiden uusien kuvien perusteella näyttää minun silmään siltä, että tämä kyllä nyt todella haastaa Fanstoysin Recorderin, eli Fanstoysin valmistaman version Blasterista. Kyllä se nyt vaan on niin, että Takara yhä edelleen, jos he vain haluaa, niin Takara kyllä pystyy toimittamaan sellaisen Transformers-figuurin, mikä niin sanotusti pyyhkäisee muiden versiot alas pöydältä, vaikkakin kolmannen osapuolen yritysten Transformers-figuurit ovatkin kehittyneet niin kuin tosi paljon viimeisten vuosien aikana. Mutta mitäpä mieltä sä oot? Onko tää hieno Blaster? Jätä kommenttia. No sitten tämän Blasterin lisäksi ennakkotilattavaksi tuli myös nämä mun aiemmallakin videolla esillä olleet 2 kasettisoturia, eli tosiaan Eject ja Ramhorn. Ja tämä setti on tosiaan se MPG-24. Tämän setin mukana nyt ei tule sitä toista Ejectin näköistä Rewind-nimistä figuuria, vaan tämä setti tulee sisältämään vain nämä 2 figuuria. Ja tästä nyt voidaankin helposti jo nyt sitten päätellä, että Takara tulee hyvin todennäköisesti julkaisemaan jossakin vaiheessa sen toisen siniseksi mankaksi muuntautuvan uudelleen syntyneen Blasterin, joka siis tunnetaan nimellä Twincast. Ja luulenpa, että juurikin sen Twincastin mukana tulee sitten se Rewind-kasetti. Molemmat näyttää ihan hyviltä. Siis Takara on mun mielestä saanut tuon Ramhornin näyttämään yllättävänkin hyvältä, ottaen huomioon, että nämä molemmat on tosi pieniä figuureita, ja luonnollisesti näissä kummassakaan ei ole ihan sellaiset liikeradat raajoissa kuin mitä on Mastermind Creationsin kaseteissa, jotka on siis selvästi isompi kokoisia kuin mitä nämä. Mutta kyllä nämä ihan asiansa ajavat. Tässä vielä loppuun nähdään tämä tällainen ikoninen kuva Blasterista ja siitä sen vastataistelijasta, eli Soundwaveista. Jos sulla muuten on jo Masterpiece-kokoinen Soundwave, niin nyt on se hyvä mahdollisuus saada sille tämä punainen taistelukaveri viereen. Julkaisuaikatauluista sen verran, että Blaster julkaistaan ensi vuonna maaliskuun lopussa ja sitten puolestaan kasettisoturit kuukautta aiemmin, eli ensi vuonna, mutta helmikuun lopulla. Tässäpä tää video. Kiitti kun katoit. Ja muista laittaa kanava tilaukseen, jos et ole vielä tilannut. Ja tosiaan nähdään nyt sitten viimeistään ensi viikon puolella. Okei, moikka!